Olipa kerran pienessä saksalaisessa piparkakkukylässä ilkeä noita. Se asui pienessä piparkakkutalossa Piparkakkukylän laidalla. Hän oli hyvin ilkeä noita, jota kutsuttiin Gudruniksi. Minä olen Gudrun. Olen hyvin vihaisella päällä tänään. Se saksalainen agentti Röökerkin yrittää saada minua kiinni. Minä olen saksalainen agentti Rööker. Olen koittanut saada jo vaikka kuinka monta vuotta kiinni sitä Gudrun-noitaa, mutta kun tietäis vaan missä päin se oikein asuu. Katos puhelin. Rööker. Ja vaikka Gudrun. Piparkakkumaassa. Minä tulen heti. Kiitos. So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Sinä et tapaa miestä, vaan reppuja, veremme. Ei enää taivaiden sääntöjen noudattamista niin kuin havimiehet. Silti näyttää, kuten kuningas tekisi niin. I see no conviction, just lies and more contradiction. So tell me, what would you say? I'd say it's time to live. So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Mutta sen kaiken minä tiesin vasta liian myöhään. Voi ei! Minä olen allerginen sitrushedelmille. Kumpa joku tulisi pelastamaan minulta. Oi, että täällä tämmössä rotankolossako se noita asuu. Jonka tänne meni ja oviluku. Taidapa käyttää Saksassa oppimiani temppuja. Kappas, täällä on noita maassa. Mikäs sinulle on tapahtunut? Jaa, sä taidat olla allerginen sitrushedelmille. Pitäisköhän sua auttaa? Ja joko henki kulkee? No ylös. Älä rivi. Istuhan siinä. Pelastit henkeni. No mitäpä pienistä. Kun aiheutat ne Piparkakkukylän asukkaat rauhaan tästä eteenpäin. Minä lupaan ja vannon, etten kiusaa enää pieniä hiiriäkään. Hold on tight, you know she's a little bit dangerous.